Niin, terve tässä. Soittelen tuosta moposta. Joo, just. Että tommonen Suzuki. Joo, se on pojan mopo. Joo. Kertoisiksi sitä vähän lisää, kun tuossa luki, että info, että soita? Joo, no, hän on ruotsinkielinen. Ja siksi hän ei itse halua vastata soitopyyntöä. Kyllä mopo on ihan siisti. Ihan... Siisti ja se on täysremontoitu, se on maalattu se runko ja kaikki laakerit ja tommoista on vaihdettu ja moottori on korjattu lämmät ja laakerit ja tommoista on vaihdettu vähän aika sitten, että se on ihan siistiä. Kyllä. Mopo. Joo. Toi vuosimalli ei kyllä oikein taida pitää paikkaansa vai? Miltä vuodelta se on oikeasti? En tiedä. Et tiedä miltä vuodelta se on oikeasti. Mitä? Siis mikä vuosimalli? On se ilmoituksessa. Siinä lukee 2013 ja se ei pidä paikkaansa kyllä. Ei, kyllä se on varmasti 90-luvulta. Ehkä se on remontoitu silloin se. Joo, onko siinä niin kuin mitään kuristuksia pois tai viritetty mitenkään tai? Ei oo enää, se on kaikki on niin kuin alkuperäiset osat nykyään, että se on niin poistettu, että kaikki Kyllä on ihan täyttä kaikki paskaa. on alkuperäiset remontin jälkeen. Ihan täyttä paskaa. Ei